Okei, elikkä moikka moi! Se olisi LempiLPS täällä ja tervetuloa pelataan Minecraftia osa 6. Ja tosiaan, jos mä en oo tätä sisustusvideota sitten niin kun laittanut YouTubeen, koska mä jotain poistin, niin poistin varmaan sen sitten vahingossa. Mutta joo, mä vähän sisustin tohon pöydän ja no on vähän erikoinen ja kirjahyllyä ja vähän tauloja ja vähän joulusta kaikkea tänne. Ja mä tykkään tosta itse tosta jääjutusta, mutta joo. Ja yksi juttu pitää nyt sanoa, eli jos tää mun ääni ei kuulu hyvin, niin ei pitää vaan nostaa sitä äänen voimakkuutta, koska mä oon itse huomannut saman. Joten mun piti tehdä se sama juttu. Hitto, tää menee hitaasti. Mun piti tehdä niin se sama juttu tähän uudestaan. Niin mä huomasin sen saman, niin mä nostin vaan sitä volumea, niin kyllä se ääni kuuluu sit hyvin, kun mä ainakin laitin tabletilla täysille, kun mä kuvaan tabletilla, mutta joo. Niin. Kuuletteko tuolla limaa? Hyi. Tää on mun tanssilattia. Tämä on omattu nyt minulle. Laitetaan tuohon varattu kyltti. Joo. Ehkä ei tänne puolelle. Ehkä mä en pilaa tätä. Mut mä en ite oikeesti teidän pakko kuulla toi limalöllö. Koska mä en tajun mielestä pitää. Koska mä en oo hirveen... Toi siellä mörisee. Sä salavakoilit mua. Tai miten se nyt sanoo? Siinä. Oikeesti nyt suutuin. Missäs olet? Missäs olet? Ei mitään pahaa. Sä ärsytät oikeesti täällä mua. Kiitos. Mä yleensä noin teen mielestä, mutta... Toi on oikeesti niin eeppisen outo, kun se on tossa aidassa kiinni. Ja jos saan ilmoittaa tässä videolla, että mun synttärit on kohta. Jee! Niin. Siis mitä? Apua. Jahas. Tässä on lahjapaketteja. Jahas. Ei minua paljon. Miksi täällä on kylttejä, tyhjiä kylttejä ympäriinsä? Onko tää paikka niin kuvion varattu jollekin? Tää on mun maa, joten... Tai en mä nyt tiedä, onko tää... No luultavasti tää on mun maa. Hei, nyt jos tuolla ei ole aitoja, niin mä sanon... Ai jaa. Ihan korkea pudotus tää. Ei kun... Ai niin! Info-asia. Elikkä multa on alkamassa Minessä sellainen tutkijat-sarja. Tai joku sellainen... Niin. Niin mä vähän niinku tutkin tässä maassa kaikkea vesitutouksia, koska täällä on ollut kaikkea sellaisia loukkuja ja kaikkea sellaisia. Niin, niitä mä vähän tutkin, joten... Tää oli sellainen info-asia. Mut joo... Laittakaa kommenteissa, jos tää musiikki on liian kova, niin mä tiedän siitä ensi videossa hiljentaa paljon enemmän kuin nyt. Mutta tosiaan, muistatteko te sen, kun mä menin sinne jääkristallin sisältä ja siellä oli se juna-asema? Tosiaan se ei ollut mun maa, näitä on 2. Sitten mä niinku löysin sen tien takaisin, joten tää on se mun oma maa nyt tällä hetkellä. Tämä. Se oli vaan ihan niinku samanlainen. Siellä oli kaikki mun samat rakennukset ja kaikki. Miksi tää menee näin hitaasti? Ei tää on tää. Ei sinne. Ei kai mä lennä. Noniin. Wow, mikäs tää on? Tai kyllä... Hei, mikä toi on? Laavahylpy. No, kelpais kyllä mulle. No, ei tänään, eikä huomenna, eikä koskaan ehkä. Mites tää vie? Täällä on tämä minun hieno koppi, missä minä voisin asua, mutta en.
aina. Laittakaa kommentteihin, jos haluat tuossa ihmeellisessä alussa. Joulukuusi mun pikkuveli on tehnyt tuo tähden ja se on musta ihan sairaan hieno. On oikeesti ihana. Aivan kaunein tehty, mutta mä en ymmärrä joulukuusen mallia niinku. Mä oon ehkä vähän murskannut sitä, mutta se oli vahinko. Koska mä murkaan kaiken täällä, minnes melkeinpä suurimman osan. Hehe. Mä menen juna-asemalle, niin... No niin, nyt kai taas musiikki loppuu. Siis mä en ymmärrä, miksi aina musiikki loppuu. Sanois mä jotain väärää, niin siksi musiikki aina loppuu. En mä tiedä. Heippa lumpparit. Ei kun mä vaan ajattelin lentää täältä teidän taakse ja vähän katsoa mitä täällä on. En mä muuta aio. Wow. Hei tyypit! Ei kai haittaa, jos mä rikon tän ikkunan ja menen siitä ulos. Kiva! Ai. Kiitti. Ootte tosi kivoja. Mä haluan nyt ulos. Oikeesti. Mä murskaan ihan ehkä tän koko paikan. Kiitos. Noin. Joo, kyllä mä lupasin jo korjata tän. Kyllä mä tän korjaan. Ehkä. Muistan mä sanoin ehkä. Jos mä löydän niitä palikkoja. En mä nyt löydä. Tossa. Ainakin toi. Eiku. Hehehehe. Oottakas. Ai joo. Tohon tulee tämä ja tämä. Noin. Noin. Noin, noin, noin. Ikkunat. Ei zombit. Siitä ei saa mennä. Ei saa. Ei saa mennä. Tää on korjauskunnossa. Sitten jos te korjaatte niinku jotain, niin tuutteko se niinku siitä vaan silleen tönkästi tai meet niinku sit korjauspaikan lasista läpi? Missä on ikkuna? Noin ja ajatus. No. Sori, mut mä en ehkä osaa korjata tätä. Tai en mä tiedä osaanko. Näin. Ja toi vielä. Koska mä en halua rikkoa luontoa on arvokas. Laitetaan vaikka tommonen siihen. No ei aivan se. Mä rikkoin sen ikkunan. Tämän juna-aseman vuoksi mä rikkoin ikkunan. Niinku minnessä en mä nyt oikeesti mitään ikkunaa oo rikkonut. Okei, nyt on pieni ongelma. Mä en löydä tätä palikkaa. Ja te ootte varmaan jo löytänyt sillä katsomaan toisella puolella. Varmaan löytänyt jo sen palikan, joten hehe. Mä löydän sen sitten, kun te ootte kattonut tän videon, mutta en mä nyt sitä jäi. Koska mä etin sen. Etin yhden toisen. Mä haluan nyt sen joulukin pajan. Se on oikeesti niin siisti paikka, että mä ainakin löydän. En mä tonne halua mennä. Okei. Elikkä kohta mun pitää mennä. Mitä? Hei, onks toi niinku rikki tosta? Ei. Sinulla on ikkuna. Vähän uroskohtaa. Keskellä kättää nykkönä. Mut joo. Hei, nyt mulla on kysymysmerkki. Missä se paja on oikeesti? Jos tuossa on kellotorni, niin se oli luultavasti... Ei se nyt tää... Hyi hitto, tuolla on toi mun puu, minkä mä tein. Se on ihan sairaan. No, mä en halua nyt etsiä sitä, joten... Hei, pikkoveli! Missä se oikein oli? Pikkoveli! Esimerkiksi tuolla me tutkijat käydään. Ja mä muistan, kun mä poistin sen videon, että mä kirjoitin tohon kyltin, että kun ne meet lähelle, tiput heti. Jos sä meet tohon veteen, niin sä tiput heti.
Mä kerran kokeilin ja mä tipuin heti sinne. Se virta on ihan sairaan kova. Hei, kohta mä lähden tonne juna-asemalle ilman lippua, jos mä en löytä sitä. Tämmönen piiviin. Pahoittelen taustaääniä. Joo, kohta video on ollut... Kohta video on ollut sen verran pitkä, elikkä me nähdään kyllä sitten niin kuin ensi videossa. Ja niin. Joten se olisi moikka!